Terve taas täällä Lakpoikasta 10. Pelataan Free for Allia Ruskissa 1v1. Kaverina oli, kuka sä olitkaan, läskitankki. 11. Onko sä TF vai OP? Mä oon vaikka Opforin. Okei. Sitten Scout Sniperin. Otatko sä tuon, minkä aseen sä otat? Mä otan Barrett 50 Tacticalin. Joo se ei sniperi. No se on mun mielestä paras, kun sä pystyt melkein sarjat olittaa. Ei nyt ehkä ihan VA2 niin se pystyy vetää sarjatulta. Mä tiedän, että tälle ei pysty ihan. No VA2 tonninen ei asettu. Älä tapa mua, mä vaihan heitun. Niin varmaan. Joo oikeesti. Mun pitää laita yksi häkin päälle. En oikeet laita. Mun pitää laittaa mun hiiren nopeutta vähän pienemmälle. Ei kun enää mä laitan, se pitää muuttaa vähän vielä. Mitä sä teet? Ei sä saa tappaa. Sitä ei laskettu. Mä haluan vaan vähän XP. Sä tiedät, että mä oon vasta level 13 tai jotain semmoista. $20 in my pocket. Got $20. Got $20 in my pocket. Wow, mikä sniputtaja. Niinhän mä oonkin. Mulla on Umbra mun aseessa. Tai Ubra, mikä värin onkaan. En mä osaa puhua. Enkku ainakaan. No en se enkkua, en mä edes suomeekaan ehkä. Vaikka mä oon ollut 10 vuotta suomalainen. Ja varmaan jotain häkkiä, kun en osu. No ei ollut, kyllä mä tapain sitä. Mut mä en saanut mä osuin sulla kolmannella ammunnalla. Luodilla. En tonkaan. Tiedätkö mikä tän häkin nimi on? Ei häkkejä. Mitä? Mä en käytä häkkejä. Nyt lupaan. Johan yhdellä pisteellä. Mitä? Ota toi. Ei oikeeta, kun mä juoksin, hyppäsin sulta. Nuubi, et edes tiennyt, missä mä olin. En niin. Miksi sun tarttis? Wow, mikä sniputtaja? Siisti. Niinhän mä oonkin. Mikä sitä on? Mut kaikki Gregorit ja nää. Eiku, niin joo. Tiedätkö sä Joonan? Joo, muistan. Se, ketä mä kiusattiin. Joo, jonkun verran muistan. Mut ei mennäkin, just se sairaanhoitotyyppi nykyään. Niin okay. Sehän niinku vetää ihan kunnolla, kun yks nopee peikalla. Tai Jia. Näikö sä? Joo, jonkun verran snipputusta. XP farmataaks mulle? No sit sä osut. Sä vedit uspilla, hei sniperit vaan. En mä vetänyt uuspilla, mä käytin pistoa. Vedit, mä katoin. Pistoola ei saa käyttää. Ei me niin sovittu. Mut enimmäkseen sniperi, hei. Okei, enimmäkseen snipu. Mut saa käyttää uspia hätätilanteessa. Niin jos saat ihan sairaan lähellä, saat vaihtaa. Vaan jos saat ihan sairaan kaukana, niin sit loppuu kudit. Mut ei ihmistä ihan läheltä saa ampuu. Mistä sä sniputit mut yhtäkkiä? Putken päältä. Okei. Mä en oo pitkää aikaa. Eilen, niin kun mä olin tekemään videota, niin mun äiti tulee maksaa laskuja. Ui saakas. Pitää laita. Hardaaksa? Joo, totta kai mä hardaan. Mä en hardaa, mä vedän quickskopea. Ja sitten joskus mä hardaan, niin se mun eka tappo eiku, se ei ollu hardausta. Mä oon hardannut surmaa sammapoista. Mä oon vetänyt suurimman osan no-scopella tai hardilla. Tai hardauksella. Mitä toi tai normi-snaippauksella. Tää on sun vanha puhelin. Mitä, saiko sun vanha puhelin? Ei. Mitä? Kato nyt, mä uspasin sairaan läheltä, niin kuin sä sanoit, että saa. Ei toi ollut huijausta, mä uspasin läheltä. Hei, mulla on G18, pikkusen vähän eri asia kuin uspi. Kai se on edes. Kaikki on eri asia, hei. Uspi ja Akinkoski.
Ai nyt mä tiedän missä oot. Tiedä. Tiedän missä. What? What? Onks sä... Asat mun sniperläske? Tiedätkö mikä on oikeata snaippausta? Hardaus on aito snaippaus. Tiedän. Muuten se ei oo snaippaus. Hardaus on aito ja oikea snaippaus. Quickscope on ihan eri asia kuin toi snipaaminen. Niin. Vitsi mä yritin saaks killstreakkejä käyttää? Mitä? Saa käyttää. Ota semmonen sääntö. Gearpacketsia ja... Nonni. Gearpacket ja UAV on ainoa mitä saa käyttää. Jos sulle tulee toi Predator, sun pitää ampua se pois. Mä en edes osunut sun jalkaan, tai mä osun sun jalkaan. En mä sitten. Mulla on UAV ja Gearpacket. Predatorin ja nää muut saa käyttää silleen, et niin... en saa hyppiäkään enää. Predatori pitää ampua mapin ulkopuolelle. Sopiiko? Ja kaikki muut. Joo, Predator mapin ulkopuolelle. Jos tulee joku Babylof tai joku tämmönen harrieri, niin se pitää... Harui saa käyttää, mutta se on mun niitä ei saa käyttää, sopiiko, koska tää on free for all, se on ihan... Mut en mä usko, että sä saat kuitenkaan sitä. Okei, no. En mä edes osaa käyttää mitään harrieriä, mä en oo koskaan saanut mitään, kato. Mä oon saanut AC... Mikä se on? AC 900 vai? Joo, onko se paras mua? Se on periaatteessa sama asia kuin toi... Predatori. Mut se on vaan... Siitä tarvitsee vaan paljon enemmän pisteitä, se on paljon vaikeampi mun mielestä. Mä oon saanut vaan kerran Predatorin ja se oli Gearpacketsista. Ja myös sä hävisit, niin että mä leikkaan täällä. Hei, hitsit häkit! Ei mulla oo häkkejä! Mä oon vaan harjoitellut hei, ja mä oon pelannut pikkasen enemmän kuin sinä. Nyt mä sain UAV taas. Mä pidän UAV, koska se on hyödyllinen. Jos mä pelaan jos mä pelaan ihan niinku multiplayeria, koska tää on private match, mä pelaan ihan niinku kunnon porukoilla, niin silloin mä pidän aina UAVta. Mä pidän nyt, koska se on hyödyllinen, se voi pelastaa sun koko tiimin hengen. Miks toi... Eiku... Oh damn, sä hardasit hei. Totta kai mä hardasin. Mitäs luulet, noobi? Hei, mä en oo noobi. Mitä ite? No ei. Noobi? Miten? Mä oon noobi. Jos tyyppi käyttää gearpacketsia, niin sen saa tappaa, mut gearpacketsia ei saa ottaa. Missä sä oot? Wow! Olis pitänyt milit tässä. Meillä on miniskulle heltit paljon helpompaa. Koska jos snaipataan, on vähän vaikea käyttää. Jos jotenkin... Jätä smokea, vitsi. Mä oon siellä smokin keskellä. Mitä? Missä olit? Ai sä hyppäsit. Joo, ihan arvoin, että smoke keskellä, joo. Smokin keskellä, joo. Wow, hyvä quickscopetus sulta. En mä nyt oo varma, onko se aina quickscope, se on... Joko mä aina ammun eka, ja sitten vasta tähtään. Tai sit mä teen just päinvastoin, tai sit mä en edes tähtää. Mäkin. Time's almost up. Mä ammuin sut. Pikkusen mä voitan.
Joo, tiedän. Oliko se joku yllätys, että sä voitat? Level 2 Prestige. Mä oon level 3, totta se reilu. Melkein, mä olin just niputtamassa sua. Yritin harjoitus opettaa, kun tuli toi. Joo, mä voitin. No lopetaks tähän? Joo. Video ei tarvitse lopettaa.